Louisvillestä lähdettiin kohti Indianapolis. Ollaan siis Indianan. Eli äsken oli Brown County, joka paikassa luki. 25 astetta, vaikka aurinko ei paista. Tarkenee. Noin 750 mailia on takana, eli joku 1500 kilsaa, mitä se liian. Seuraavat 1500-2000 on vielä edessä reissussa. Ottaako hyppyri, hei? Ei se oikein ollut kyllä. Liikenneympyrästä hyppää. Voi jos vetää tosta kivetyksestä silleen, mutta se voi kyllä kolahtaa aika ikävästi. Tässä on taas tää, että kun menee tommosen mutkan, niin tulee tommonen kilpi. Nythän tuli siisti asfaltti, tää on tehty eilen. Kato kun siisti kaikki laitettu pientä reittua, nyt on kyllä kaupunki. Mikä tää onkaan siis? Onks tää on se Columbus? Joo, on. Eli Columbus, Indiana. Downtown näköjään nyt. Tai ainakin melkein. Tuossa luki Princeton Park. Tän nimen Hornbrook. Onko? No. Mut se on niinku Columbuksen sitä haja-aluetta vai? Tuonne on tuolla vesistöä tuolla. Edes. Tää ei sillä väliä. Jäädään alle. Miksi tää muuten on? Ai niin hetkinen, sillä on liikennevalo punainen tuolla joo. But it's got a little bit more holes in it today than it did back in 2010, and some of my chest hairs are hanging out. I don't like to brag, but I got that shirt for 50 cents from Goodwill. ¿Qué es? Tässä sitä voi vaikka mennäkin. Kosteushutua. Kuuma ja kylmempi ilma, vyöhyke törmää, siitä on se tortsika. Katsokaa, hieno stop-merkki. Joulustop-merkki. Ja siitä me käännetäänkin. No, tämähän on kuollut joku tähän risteykseen, siikatkaa. Ei ole kiva juttu, sen takia se vilkkuu. Mitä siinä lukee? In good hands. On aika ikävä homma. Oikeesti joku vetänyt sit varmaan pienessä pierussa. Koska miten tohon voi muuten kuolla niin? Tai kyllä tuolla takana päin. Siellä on muuten vähän tommoista tunnelmaa. Mutta ei toi varmaan ihan vaan sadehomma.
tämmöstä me ei olla vielä hirveästi nähty. Tää on just tämmöstä klassista niinku viljelypeltoaluetta. Just tämmösiä suoria viivotinteitä menee ristiin rastiin. Sen takia vaan, että mä näen viljelysysteemit, että pääsee kotiin niin sanotusti. Tuolla on lentokenttä itse asiassa. Näkyy noi valotkin. Viekö teet sinne siis? Haluatteko te sinne? Pääsette Seattleen tai tonne... mä menisin ehkä Houstoniin. Tästä jo. Miksi ette sanonut? Kaikki kattelee lentokenttää. Ajettikohan me jonkun päätä missään vaiheessa? Mitä? Työkaverit nauraa siellä tällä hetkellä. Live-striimi, kato menossa. Tehoste ääniä, hei. Nyt se muuten on ihan 2 minuuttia, niin mennään tässä vähän keskellä ja lähdetään lentoon. Back to the future. We are hitting like 60 miles, actually 66 miles per hour. Kohta sitten tulee semmonen poliisi ja sir. We're speeding 66 in a 60 miles per hour area. Hyppyri. Oi! Tämähän on hauskan näköistä. Muutetaanko tohon? Siinä on taas toi sama, onko se Indiana osavaltion tähti sit todennäköisesti. Chicagossa, Michiganissa oli 3 tähteä ja vähän sinistä reunalla jossain. Tää on kivan näköistä aluetta. Mä voisin asua täällä ja katsella tornadoja rauhassa kuistin. Katso kun hevoset lähtee lentoon. Kato pikkuheppejä. Oho, olipas söpöjä. Niin, ei niitä vissiin niin kiinnosta silleen, että jengi tulisi sinne välttämättä kauheasti, mutta ne vie sitten rekoilla, koska se on toi tossa itse asiassa. Mä ihmettelin kanssa samaa, että miten tää on. Siis tuli ihan sattumoisin, mä tän löysin ja mä siis tiesin tän etukäteen, että tämmönen on olemassa ja olin yllättynyt, että se on täällä näin. Niin pakko tulla, koska tää on kunnon smoothie-mesta. Täältä voitte saada kuule reissun parhaimmat vitamiinit. 450 North Brewing Restaurant. Haluatte te syödä ja kuulemma ihan hyvät ruuatkin täällä. Ei kyllä varsin oo. Ei mullakaan nälkä. Siksi mä kysyin. Tadadan! Okay, let's put the car like the best spot. Joo. Ladies and gentlemen, grab your stuff and get out of my car. No niin, tsekataan tommonen tosiaan. 450 North. Smoothie Panimo. Täällä hauskas paikassa keskellä ei mitään. Kyllä tää vähän tulee jo. Morning. How are you? Yeah. Oh yeah. Mä ostin painon tästä. Hei, ja nyt mä saan sen lasin. Kato, täällä on laseja. Oh yeah. Slushi. Slashi, mikä liian. On muuten. Kato, perhana.
Piti tulla ihan hetkeksi tähän ulos katsomaan, kun iski tommonen ukkoskuuro näköjään tänne. Ja hän oli vähän luvannut, että saattaa jopa pikku tornadokin jossain näkyä. Ainakaan vielä ei tunnu siltä täällä kovin ihmeellisesti tuulisi. Kato, siellähän se. Tukone. Ei ole siis vielä kohdillaan ainakaan. Tuolla on aika synkän näköistä. Yeah, I got it. Holy shit! That was close. I almost felt it. Oh. Abigail, that was so exciting. How fun! I've never seen one that close. Yeah, that's normal. Yes. You're a little girl. You've seen one so close. Worry about it. No niin, ja nyt se sade osuikin sitten kohille. Oli meinaa melkoinen jumalauta se edellinen, että näytti siltä, että se ei olisi ollut vielä edes päällä ja silti niin kuin aika rajusti iski. Onko siellä suunnalla enemmän jopa? Uskaltaako täällä enää olla ulkona jumalauta? No niin, ja sitten lähdettiin 450stä pois. Ukkosrintama näköjään meni ohi, ei tornadoa nähty. Meinattiin kuolla Salomoniskuun, mutta ei sen enempää. Ja nyt sitten matka kohti Indianapolis. Siellä vähän näkyy jotain saderintamaa, tuolla aika kovaa sadetta vielä on. Päivän vitamiinit on juotu. Loppupäivänä voidaan vetää donitsia ja burgeria. Ja vähän pannukakkua, ei paljon. Sitten ollaan Indianapolisissa ja ollaan ihan justiinsa omalla pienellä asuinalueella. Tulistitteko aamupuskella? Ai se pahalle. Kukka. Hihi. Tuleeks meiltä joku lintu? Oho, tässä on jotain myyntiä nyt harrastetaan. Onko tää on se meidän talo, eikö? Näyttää siltä. Saako sinä ajaa tästä vaan? Näyttää kyllä vähän siltä. Oot sä varma, että on tää? On se. Tuossa lukee tuolla. Tossakin on. Eikö tostakin pääse? Jätetään nyt ainakin hetkeksi tänne ja kysytään lisäneuvoa sitten. Tässähän on parkki. Niin. Just jos mahutaan sinne. Jätetään sitten tähän nyt hetkeksi. Siihen vielä yksi. En tiedä miten päin tässä täytyy kysyä miten päin ne haluaa, että me parkkeerataan tähän ylipäänsä. Noniin. Tämmönen majapaikka tosiaan. Indianassa. Tai Indianapolis. Asuinalue. Käydään kattoos. Okei. Tässä oli tosiaan, tultiin jo sisälle, mä en vielä ottanut aulaa, mutta tässä on yläkerta. Tää koko talo on toistaiseksi meillä, täällä ei ole muita
Täällä on siis eri huoneet, täällä on tämmönen bed and breakfast-tyyppinen. Sieltä tultiin ja tässä on nyt sitten minun huone. Craftsman's room. Tämmönen. Aika siisti. Nostalginen kiikku tuoleineen kaikkineen. Ja näkymääkin oikein. Kakkoskerroksessa ollaan, niin tästä täältä näkee pihaa. Siellä on etupia näköjään autoparkissa. No mutta semmonen, katsotaan sitten jossain vaiheessa Indianan ommeleita. Tai siis Indianapolisia edelleenkin. Ampala. Siinä on. Riittääköhän noin varmasti? Tämmönen ja tuommoista. Mitä nuo on? Täytyy sanoa, että onhan tää nyt hienoin kattaus meillä ainakin. Että pyöreän pöydän ritarit. Oikeastaan soikean pöydän ritarit. Siellä näyttää olevan aika nätti aamukin. Päivä numero 9. Indianapolisissa vielä aamulla. Kello on nyt 9.16. Lämpöä joku 15 oisko ja luvattu parikymmentä. Tänään on oikein nätti päivä. Määrä vähän käppäilee tässä lähiseutuja ja kohta lähtee sitten autolla matka kohti Chicagoa taas. Upeita taloja. Ja tässä on Benjamin Harrisonin, eli entisen yhdysvaltalaisen presidentin talo, jossa hän kuoli 1901. 23. presidentti. Ei mikään ihan huono. Valitettavasti ei pääse sisään ilmeisesti tänään. Pihalle pääsee ainakin. Täällä oli todella paljon oravia. Joka paikassa ollut. Myös Kentuckyssa oli. Terve. Moikka. Se kaveri. Joo. Pähkinääkö haluaa? Hoppa. Voinut kävellä ympäristä. No en mäkään.
Tässä vielä kävelyllä Indianapolisissa ja on tosiaan tätä Old Northside aluetta, joka taitaa olla vähän tämmöistä siistimpää ja täällä on aika hulppeita tämmöisiä omakotitaloja, suurin osa niin kuin on erittäin hyvässä kunnossa ja niin poispäin. Keskusta-alue ja näähän on sitten ihan erilaista tietenkin. Tämä on kyllä hieno alue ja kohtuu iso tämmönen pientaloalue. No niin, ollaan noin pari tuntia, kun tässä on ajeltu. Ollaan menossa kohti Chicagoa ja nyt ollaan pysähdystaktiikalla kylä nimeltä Kankakee. Kankakee, sama juttu. Aika hienoa, jos sanoo, että löytyy donitsit Kankakeessa. Mutta on tässä näköjään pieni pitkä tie vielä. Asteita 18. Kello on 11.50 Central... Mikä se on? Central US tai mikä lie? No siis se on se Central Time on niinku jenkkiä. Ei ku... Niin just. Joo, tultiin East Timeista pois. Palataan. Ja sitten saavuttiin Kankakeen. Katsotaan täältä joku sumppimesta tai nokkimista tai jotain. Ja kierretään läpi kylää ja lähdetään helvettiin. Kato kun paljon rekkoja on. Rekkeä. Rekkakauppa. Bensan hinta on vähän kalliimpaa kuin tuolla Kentuckyn suunnilla. No. Siellä oli 2,80 about keskimäärin ja täällä on näköjään reilu 3,20. Maikkari tossa on nyt edessä ainakin. Ei kai ne mikään Mänkkäri. Ei tämähän on iso paikka. Onko oikeesti? Ei kai. Hassut noi valopylväät näin täällä näin. Vähän koristeellisia. Täällä on yliopistokin. Oho. Tossa on nyt toi Mäikkäri, mutta tässä minun matkallani Mäikkäri on kielletty. Joo, ei mä nyt oikeesti. Vitsi, se tuli vaan niin vitsi. Mut tää samalla tiellä olisi takeria ei palteria, la bicochada. Ei toihan on punainen, me joudun varmaan pysähtyä. Voisi kuvitella. Seuraava.